Se on tervehdys ja herpestä pöytään. Nyt arvostellaan tällainen lautapeli Kaleva vuodelta 2015. Tämä on erittäin simppeli ja nopea lautapeli. Kestää noin 15 minuuttia riippuen vähän pelaajien taidoista ja korttien tuureista. Tämä koostuu laudasta. Tässä on kaksi pelaajaa. On hopeiset, kultaiset kautta bronssiset. Ja hopea pelaaja aina aloittaa. Eli lautapeleissä on aina, että nuorin pelaaja tai joku muu aloittaa, mutta tässä aina tämä hopea. Eli periaatteessa, jos tehdään kierroksia, niin aina voi vaihtaa, että ensin olen minä vaikka hopea ja seuraava sitten vastustaja on yhden pelin jälkeen vaikka se hopea, niin tulee vähän tasaisa tämä aloitus, ettei aina toinen vastustaja vaan aloita peliä. Ja jokaisella on oma korttipakka. Tässä esimerkiksi tämä kultainen kautta bronssisen pakka. Täällä on kansallisepokseemme liittyviä hahmoja. Eli täällä on Louhi, Aino, Väinö, Tuuri, Ahti, Kokko, Perna, Kullervo ja Aino. Ja kahdella kortilla on erikoisominaisuus. Ternalla pystyy petkuttamaan ja Tuurilla pystyy sitten tiedostelemaan sen toisen vastustajan kortin pysyvästi siellä esille, kunnes se poistuu pelistä. Ja kuusi korttia jaetaan alusta, ne näytetään kuvapuoli ylöspäin ja sitten otetaan pois sieltä ja laitetaan sitten omassa halutussa järjestyksessä sinne kuvapuoli alaspäin. Eli tässä voi nähdä ensin vastustajan kortit ja ajatella, että mitenkä näitä vähän strategisesti asettelisi tänne. Ja pelissä sitten siirretään nappuloita. Sitten, mihinkäs minä ne nappulat olen kätkenyt? Täältä löytyy nappulat, eli täällä on tällaisia hopeisia ja kultaisia nappuloita. Ne pistetään tähän laudalle ja sitten kortit. Ja sitten mennään nappulalla yksi aina eteenpäin, tai vaakaan, tai vinottaen. Sitten jos toinen saa hyökättyä ja pelinappula poistuu pelistä, sinä voit yrittää saada sen takaisin tuonne kulmalle, jos tämä on tyhjä, takaisin. Ja siinä menee yksi vuoro. Ja sitten jos on tasapeli, eli sinä hyökkäät vaikka jotain tyyppiä kohtaan ja siellä paljastuukin, että heitellään samanarvoiset kortit, niin se hyökkäjä voittaa. Tällainen vähän hassu. Eli periaatteessa tähän olisi voinut tehdä sellaisesta tasapeliä, niin se on tasapeli, mutta tässä on haluttu olla aggressiivisempi tässä pelissä. Ja sitten jos te Terna on siellä ja hyökkäät ja sinulla on isompi kortti, niin Terna pääsee vissi sinne. Mitenkä se nyt oli? No siis sitä ei vissiin sitä vastustajan pelinappulaa poistetakaan, mutta se siirretään toiste päin. Eli periaatteessa jos Terna olisi ollut tässä ja sinä hyökkäät tänne, niin Ternan nappula siirtyykin tänne ja sinun tänne. Eli täällä on idea, että vastustajan puolelle saa sen pelinappulaa sitten tänne näin. Ja jos saa kolme jonnekin tänne, niin se on voittaja tässä pelissä. Eli tämmöinen helppo ja yksinkertainen ja nopea peli, erittäin hyökkäämispitoinen peli. Ja tuuria, kun ei koskaan tiedä, mitä kortteja tulee itselle tai sitten vastustajalle. Ja hauska idea, koska Kaleva juhlistaa kansallisepoksemme ikiaikoisia tarinoita. Ja täällä on nämä sitten nämä hahmot sieltä Kalevalasta sitten tähän laitettu. Ja täällä on tosiaan sitten selitetty, että mikä on sen hahmon tämmöistä vähän niin kuin taustaa. Niin aukeaa vähän sitten tämä meidän oma historiammekin tässä. Hauska peli, koska sinä kuitenkin voi yrittää pelastaa näitä pelimerkkejä takaisin. Eli strategiapitoinen peli ja erittäin tuuripitoinen peli. Minä sanoisin, kun olen tätä pelannut, että arvosanaksi annan 4,5/5. Erittäin nopea. Tempoinen peli ja tämän oppii nopeasti ja selkeä peli, yksinkertainen omanlainen tämmöinen pelilauta ja hyvä idea tähän Kaleva-meininkiin. Ja hienot grafiikat, toteutus hyvä, peli toimii, kaikki toimii, eli loistava peli. Suosittelen. Pistä peukkoa, jos tykkäsit videosta tai olet tykännyt tästä pelistä, kommentoi ihan mitä vaan ja muista pistää tilausnappulaa. Se on, see you later, alligators!